Pia-Maria Halttunen Inspiratiosta, hei! Markkinoinnin tavoitteena on usein hankkia uusia asiakkaita. Silloin on tärkeää, että markkinoinnin viesti ja sisältö on kiinnostavaa, puhuttelee ja vaikka hurmaa potentiaaliset asiakkaat. Samalla tavalla, kun uudet ystävät tulevat kylään, on kiva tehdä jotain erikoista ja hurmata heidät hyvällä ruualla. Ja niinpä valmistan nyt liekitettyjä kampasimpukoita. Paistetaan ensin voissa. Kiva nätti pinta tähän kampasimpukkaan. Ja sen jälkeen sitten katsotaan, miten se liekitys tapahtuu. Voi saa vähän saada sinne väriä niin, että kampasimpukat saa hyvän pinnan nopeasti. Ja niitä paistetaan vain pieni hetki, koska ne ei saa missään tapauksessa sitkistyä. Eli näin. Sinne tuli simpukat. Noin, alkaa saada kivasti väriä. Alkaa pinta kivasti ruskistua. Noin, annetaan ruskistua vielä toiselta puolelta. Ja sillä aikaa se mittaa semmoisen puoli desiä hyvää kalvadosta. Noin. Sitten lisätään kalvados. Ja sitten liekitetään ja täytyy muistaa, ettei missään tapauksessa liesituulistimien alla saa tehdä tätä. Annetaan liekkien siinä sammua. Sitten lisätään kermaa. Ja annetaan kiehua hetken aikaa koko. Lisätään vähän musta pikkuria. Ja hyvää merisuolaa. Noin. Ja se on valmis. No niin, eli nämä on nyt valmiita. Nostetaan lautaselle. Ja vähän päälle tosta hyvää kalvadoksella ryyditettyä kastiketta. Ja tarjoillaan hyvän maalaisleivän kerha. Ja päälle koristeeksi pikkasen väriä antamaan, niin persiljaa. Näin, hyvää ruokailua. Ja reseptin tähän löydät verkkosivuiltamme www.inspiratio.fi. Ja kun haluat hankkia uusia asiakkaita, ota minun yhteyttä, niin kerro mielelläni lisää, kuinka asiakkaita voi hankkia tehokkaasti sisältömarkkinoinnin keinoin. Hei hei!